Tänään meille esiintyy Taija Taika. Hän tulee näyttämään meille, että millaista taikuutta kuplilla voidaan esittää. Käydään katsomassa. How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, holy snow shoe, I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you, it'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you, I see everywhere around, the fairies of December, you. Kiitos paljon Taija. Taijan tiedot ja muut löydätte tuolta alhaalta videon tiedosta. Käy tsekkaamassa eilinen video ja kommentoi tuonne myös alas, mitä pidit. Nähdään huomenna. Moi moi!